No niin, hyvää maanantaita. Uusi viikko ja samat kujeet. Vieräs vähän roskia tästä tänne. Tossa oli vissiin jotain kaatopaikkajätettä. Tossa oli energiajätettä. Joo, täytyy lähteä käymään taas tuolla Tokmannilla, jos sieltä löytyisi sitä kinesioteippiä, mitä tarvis. Mut vähän epäilen, ettei löydy. Sitten täytyy käydä Litrissä ja hakemassa juustoa. Vieläkin toi hylätty pyörä tossa. Siinä on eturengas puhki. On se jo muutaman päivän siinä seissy. Kauankohan se siinä seisoo? Ei kukaan korja pois. Hylätty polkupyörä. Thank you.
No niin, kaupoilla taas käyty. Lidlistä hain vähän dulanoa, nyt piti ostaa leivän päälle jotain, kun ei ole. Leivän päälle ei ole mitään oikein. Nyt on taas tätä hyvää juustoa. En tiedä, onko nääkin hinnat vissiin noussut näissäkin. Lidliikin meni taas melkein 18 euroa ja sai sillä nyt jotain. En tiedä, onko kallista vai halpaa, mutta köyhällehän kaikki on kallista. Sitten piti vähän nostaa pizzaa. Toi oli jotenkin edullista. Oliko 4 euroa toi 4 pizzan laatikko. Katoinko oikein, en muistanut, ihan sama. Ei ole hintalappua mukana. Sitten löytyi sieltä Tokmannilta löytyi teippiä. Ne oli vähän siellä. Siellähän näitä oli pilvin pimeen hyllyssä. En vaan silloin löytänyt, kun en jaksanut etsiä tarpeeksi kauaa. Tosta kun laittaa tuohon anturin päälle, sokerimittarin anturin päälle, niin rupesi paremmin pysymään ihossa kiinni. Kädestä viimeksi irtos vähän liian herkästi. Kallista on tääkin. Oliko 7? Mitähän tää maksoi? Jotain 7 euroa melkein. Että huh! Mutta joo. Rupee taas olemaan niin vähän niinku eväät vähissä. Taas noikin pois tuolta. Pistetäänkin pakkaseen tämä. Kylmä karkaa. Siinä on. Pistetään ne nyt takaisin tonne, kun on kylmäkallepullot. Joo. Tulee kitu viikot alkaa, kun ei kuulu YouTuben donateitakaan. Niin sieltäkin on varmaan tulossa, mutta eihän ne maksa varmaan kuin tämän kuun lopussa. Mitköhän näitä nyt saatas hienosti laitettua nämä juustot. Joo, pari viikkoa, kitu viikko alkaa. Pitäis tässä ihmetellä. Sen verran pitää olla rahaa, että saa puuromaitoa ja vielä on pepsiä, ei tarvi vielä virvoketta hakea. Mutta näillä mennään. Aina tässä on jotenkin pärjätty. Ei tarvinnut laita rahaa. Nyt on jo tota kallista teippiä, jos sitä tarvii. Rupee taas lämpö nousemaan täällä. En tiedä, ulkonakin on jo viileä yö, niin täällä on koko ajan nyt ollut tollaan 26. Vaikka on tääkin päällä, ei täällä silleen kuuma ole kumminkaan. Kun ei tarvi vaatteita, tääkin on ollut päällä, mutta mittarin mukaan niin on sellainen 25 silti. Mutta onneksi on näitä tuulettimia. Tää ihan jees. Ihan mukava täällä on olla. Ei tää silleen liian kuuma tule. Tuulettimet auttaa suuresti Lasloa. Joo, ei muuta kuin konttoriin istuskelemaan. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Täältä tähän. Jo. Kello on noin 8:30. Tarkenee.